what he's thinking when he'd rather spend his Christmas holiday with someone else. I guess he stopped thinking about me. Yeah, yeah. I don't know what he's thinking when he says that he's been driving all night, all day to celebrate Christmas with me. But he's not here, and I'm not there. I don't know what he wants now, but I don't care. Yeah. Oh, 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 ain't ringing my bells no more. Oh, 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 he miss out on love, that's for sure. Pöydälle laittaa vähän jauhoa, niin sitten se taikina ei tartu siihen kiinni. Laita ne reunin kohdalle. Saanko minä äiti kauvi? Sait. Minä kovin ivan itse. Hyvin menee. Se on ihan takka. Haluatko sä, että äiti auttaa? Niin hyvä mä tuovan. Nyt onnistuu, että on niin kiinni. Parempi ne piparit, kun ne on vähän ohuempi. Äiti, se kysy vaan, ne on tosi hyvä nämä sen pikkupalat. Maistuin näitä kyssipalat tästä taikinasta. Teevän siihen kuvio. Painetaan. Tosi kovaa painetta. Noin. Sitten laitetaan toinen. Noin. Halusitko sä sit joulukuusen? Teevän tosi syvät. Sitä sinä auki! Hinnoki paras savupukki ikinä. Hyvä ovo avupukki, hyvä ovo veivo tyttö. Ja olet paras avupukki ikinä. Mä just otin vähän tuossa kuvia, kun meillä on 8 astetta pakkasta, tai oli aamulla 8 astetta pakkasta, niin kaikki on semmoisen huurteen peitossa, kaikki puut ja kasvit, niin mä tulin ottaa vähän kuvia ja sitten mä ajattelin, että mä voisin samalla kertoa kuulumiset, kun jotkut on kysynyt siitä Denniksen voinnista, niin me käytiin nytten lääkärissä ja selvisi, että Dennis leikataan. Et se on parantunut muuten ihan hyvin, tai sitä selkää nyt ei tutkittu kauheasti, koska sen jalka leikataan. Ne asentaa siihen jotain rautaa ja
laittaa kantaluun paikoilleen, että se jalka on mennyt semmoiseksi sen kipsin poiston jälkeen, niin se oli vähän semmoinen S-mallinen ja nyt se on vaan koko ajan pahentunut, mitä enemmän aikaa on mennyt, niin ne tekee nyt tommosen kiireleikkauksen. Eli kuukauden sisällä se leikataan ja joutuu tilapäisesti taas takaisin vähäksi aikaa pyörätuoliin, koska se ei saa varata sille leikkauksen jälkeen sille jalalle alkuun ollenkaan, kun siihen asennetaan, kun siinä on joku nivelvaurio, niin siihen asennetaan jotain rautaa, niin se ei saa sille sitten varata, niin naapurin koira haukkuu mulle, kun se kuuli, että mä tulin tänne. Se on vähän semmoinen harmillinen juttu, kun se joutuu nyt sitten olemaan, ne sanoo suoraan, että maaliskuun loppuun on nyt ainakin sairausloma ja sitten katsotaan uudestaan, että et tarviiko kuntoutusta ja miten on lähtenyt parantumaan ja arvioidaan silloin se selänkin tilanne, että sen annetaan nyt rauhassa parantua, koska tuo jalka pitää kuitenkin leikata, niin sitten sit sitä selkää siihen ei panoututtu nyt niin paljon, vaan annettiin sille vaan sitten lisää aikaa. Mutta niin Denniskin sanoi itse, että mieluummin nyt niin, että hoidetaan kerralla kaikki kuntoon, kuin se, että sitten olisi palannut töihin ja sitten olisi huomannut, että voi ei, että tämä onkin näin huonossa kunnossa ja sitten olisi joutunut mennä taas uudestaan sairauslomalle, että mieluummin kaikki tähän yhteen pötköön. Niin. Mutta se oli vähän silleen pettynyt, koska se luuli jo, että hän pääsisi kohta niin kuin takaisin töihin ja niin kuin, että on parantunut hyvin, mutta sitten ei ollutkaan. Niin, nyt jouluaaton Dennis on sitten luultavasti pyörätuolissa, mutta että jouluna istutaankin paljon vaan ja syödään, niin ei se niin haittaa silleen. Edennys onneksi on aika positiivinen kaiken suhteen. Ja hyvähän se on leikata, jos se jalka on tosi huonossa asennossa, niin sehän vaan pahenee koko ajan, niin hyvähän se on leikata ja saada kuntoon. Mutta joo, mä ajattelin laittaa teille nyt tämän videon ja sitten alkaa kuhaamaan heti uutta videota teille. Mä ostin vähän joulusisustusjuttuja, niin ehkä laittelen niitä. Mun tekisi kauheasti mieli laittaa joulukuusi. Meillähän on ollut se perinne, että joulukuusi tulee ensimmäinen joulukuuta. Mut mä en millään malttaisi odottaa. Mä haluaisin laittaa sen jo nyt. Varsinkin kun on tämmönen pakkaspäivä, niin tuntuu niin jouluselta. Mut nyt mulla on varmaan aika paljon jouluaiheisia videoita ja jos sä haluat nähdä niitä lisää, niin muista tilata kanavaa.